niin, Teresa, me ollaan täällä Sastamalan pääkirjaston rannassa, Rautaveden rannalla, mutta mitäs nämä veneet on, mihinkä me nojaillaan? No, tässä on Manta ja Anna Stuuna, meidän soutuveneet, joita kuka tahansa saa vuokrata kesän aikana. Se onkin hieno homma, eli kuka tahansa voi tulla ja ottaa tästä veneen ja lähteä soutelemaan. Näin on, kirjastolta tämmöinen hoidetaan. Kirjastolta saa. Tää Rautavedellä on liikennettä kesällä varmasti paljon, kun Ellivuoreen tulee uusi taksivene. Saunalautta täällä nähdään myös usein ja Tyrvään pappilaan tuli uusi laituri. Kyllä. Ja mitäs muuta meillä kesällä tehdään täällä Sastamassa? Minkälaisia tapahtumia? Meillä on näiden isojen paikallisten festareiden kirjapäiviä ja Gregorianan lisäksi myös Vanhat talot -tapahtuma ja joku paikallinen festivaali tuossa keskustassa myös kesällä. No mitäs muuta urheilua ja liikuntaa on nähtävillä kuin tätä soutelua? No urheilua on myös, on kaksikin rallia ja Sastamalan Beach Volley Open. Selvä. Ei muuta kuin niitä tapahtumia sitten katsomaan ja lähdetäänkö me nyt soutelemaan? Lähdetään vaan. Hyvä. Tämä on ensin Airo ja paikka. Ei muuta kuin veneen vesi.